Toinen pieni retki meillä on sitten Valamon luostariin Heinävedelle. Ja nämä kuvat olen kuvannut 1950-luvulla, siis runsaan 30 vuoden vanhoja. Siellä veljestä oli paljon runsaampi silloin, yli 30 munkkia. Pajarakennus ja sinne salmen ylijohtava silta. Lannan levitykseen tämä munkki on tulossa. Rauhallista sisäpihaa. Pikkukirkko silloin sijaitsi päärakennuksen ylimmässä kerroksessa ja Saava munkki, jonka hoidossa, huollossa tämä oli, on siinä vasemmalla. Kaikki nämä ovat Mananmajoilla. Iso kirkko, joka samalla toimi myöskin ruokasalina. Kellonsoittaja, munkki, taitaapa olla vieläkin tämä vanha kellotorni siellä pystyssä. Työnjaolla aamuvarhaisella 7 lähdettiin töihin ja tämä työjoukko on varustautunut lannanvetoon kesantomaalle. Sinipukuinen on taloudenhoitaja munkki Filakri. Ja siellä itse työssä. Englantilaiset mukanani vierailivat täällä, niin sanoivat, että täällä he näkevät ensi kertaa oikein hyvää peltoa. Ja se oli tämä pelto, johon munkit oli sitten saaneet lannan levitetyksi ja sitten se oli hyvin huolellisesti kynnetty. Heinänkorjuuseen menevä munkki harava olalla ja käsi sijat ovat tuommoiset pajusta tehdyt, jotka hän sitten pannee sopivaan asenteen haravan varteen. Ja koko heinäpellolle tulossa oleva munkkiryhmä, työvälineet mukanaan. Ja taloudenhoitaja Filakri, joka minulle oli kaikkein suurin esikuva ihmisestä ja munkista. Hän minut majoitti keliaansa. Itse hän kävi tuon pöydän alle nukkumaan ohuen huovan alle. Vuoteen oli mulle varustanut. Suutarimunkkityö ympäristössä. Taitava mies siellä takana, kaunis pieni arkku, jonka hän oli itse valmistanut. Ja munkki Filakri, ikäni muistan, kun hän sanoi tuossa, että kaso sie, miten Jumala viljan kasvattaa, kun myy tiemme sille, mitä se meiltä uottaa. Ruis on heilimöintivaiheessa siinä. Ja munkki Mefodin kanssa ongella. Yksi herkimpiä tilanteita. Mielelläni toistan tuon sanonnan, jonka tämän kuvasarjan tai laajemman kuvasarjan loppulauseeksi 30 vuotta sitten laitoin. Että kun luomme katsemme kohti luostaria, niin sisimmämme tahtoo vielä hetken seisahtaa ja miettiä elämän tarkoitusta ja päämäärää, kunnes kiireinen ja levoton elämänrytmi valtaa meidät jälleen.